Matuškin pitää erinomaisesti viivana, laittaa kiekko siihen viereen. Hän lähtee ensimmäistä kertaa Ässien ylivoima peli pyörimään. Matuškin pelaa siihen viereen. Kärki siitä lähtee, Kärki ja laukaus! Ja verkko heilahtaa! Jarno Kärki tekee liigakauden ensimmäisen maalinsa. Kun pelattuna on 5.29 Mikkelin Ikioma-areenalla. Jos siihen ei osu ja matkalla ole, niin Jarno Kärjelle tästä kauden ensimmäinen liigamaali. Se oli nimenomaan Valtteri Hotakainen, ei Janne Ritämäki. Hieman siinä pitää maailmasta kiinni. Sami Lähtemäki, peli saa kuitenkin jatkoa. Toimitus takatolpalle, siinä on paikka! Ja siinä on Sakari Salmisen kauden toinen maali. Erinomainen alku Porin Ässille. Ja olipahan upea syöttö takatolpalle uineelle Sakari Salmiselle, joka nyt kolmannessa ottelussaan tekee toisen maalinsa, ja se on Salmiselle toinen peräkkäinen maali